Niin, mitähän mä osaisin tästä kertoa. Honda CBF 600N nakupyörä. Ihan näppärä vekoota. Kyllä se jotenkin lähtee liikkeelle. Tosiaan vähän tarkempaa kuvaa tästä mun pyörästä. Mun mielestä ihan siisti näköinen Honda silleen. Tämmönen retropeli. Ihan on siisti näköinen. Saa kyyssä oleva vähän nojattua tuo istuttua. Jos mulla on tämmöset ajohanskat. Sen näköinen mittaristo mulla. Mun mielestä ihan tyylikäs. Tosiaan näkee kierrosluvun, näkee nopeuden. Sitten tossa on tommonen jälkiasennettu vaihteen näyti. Eli näyttää mikä vaihe sulla siellä on. Ja tosiaan työkaverin tämmönen Honda matkapyörä. Ihan siistin näköinen. Se vasta tän sai, niin se vähän harjoittelee ajamaan. Varmaan vähän erilainen kuin mitä se edellinen Suzuki oli. Ja Suzuki oli vähän saman tyylinen kuin tuo mun Honda. Niinku tommonen nakumalli. Ettei ihan niin matkamalli kuin tätä Honda. Mutta kyllä tuollakin ihan matkaa silleen pystyy ajaa. Ei ehkä ihan niin mukavia ajoasento mitä tässä miettii. Mutta siis kuitenkin ihan mukava pyörä. Uskon, että tääkin on ihan mukava. Ihan on siistin näköinen semmonen mittaristo. Semmonen mittaristo siellä. Sitten se osti tommosen uuden valkoisen kypäränkin. Kyllä se kuvaa ainakin sinne virkkuudella. Haluatko ajaa eiltä vai? Mitä kautta me oikein mennään? Onko tää navigaattori käynyt oikealle? Honda. No millä se on vaikuttanut?